Onko kilpailijat valmiina? Viimeisiä kysymyksiä. Onko jano? Hyvä, pääsette kohta juomaan. Ei muuta kuin sanotaanko, että 5 sekuntia. Hei! Sinne lähti. Oi. Joo. Kohtaa juotaa, mut menee jo. Ei oo helppo. Minästä. No, Pepsi-sarjassa ei ole tällaista. Menee huonosti. Siellä vetää hirmu kyytiä. Melkein kierros ei jäänyt. Niin. Kilpailu on kova, mutta tiukka. Nyt me jätämme sen tohon noin. Että minuutti 30. Siis minuutti 20 mulla on. 25. 25. Hyvä, hyvä. 30. No. Hyvä. 1.40. 1.45. Jep. Kilpailu ei ole helppo. 2 on mennyt. Olis me niinku samassa ajassa. Olla. No niin. Kaksi, 25. Helppoa, niinkö? No niin, hei, jaksaa. Vielä tulee johtaa, oi 3. Kolme minuuttia täynnä. Siellä tulee johtajat. On 20. Oi. Siinä rupeaa olemaan S. 3,5. 3,5. Jep. Ja 3 ensimmäistä. Mikä oli ton 3 numero? Vai. 40. Ja ensi vuonna voi parantaa. Tää on monelle ensikertaisella, kato ekaa kerta. Niin. Sääli, että toi Ilmari on tulossa vasta tänään Pariisista. Ai jaa, olisi ootko ollut? niin kuin sillä. Ilmarille hyvä. Hyvä on tyhjää. Ei haittaa.
Olis se tikkasarja? Jaksaa nyt vaan hörppii siitä. No ja siellä tulee johtaja ja kakkonen. 10 ja 22 on noin. Joo. Ykkönen ja kakkonen. 5 minuuttia. 5 mennyt. Suomen ennätys on aika lähellä. Joo, tossa on kyllä juomatekniikkaa. Joo, on kunnossa. Suomen ennätyksen haltijallahan kyllä se juoksutekniikka oli Niin. kunnossa. Se oli alle 4 minuutin tonnivito. Okei. No niin, siellä kakkosena. Ehkä se juomapuolessa olisi ollut vähän. Toi 86, onko se mennyt toi 11 ohi? Mä nähdään nyt, kato. Hetki on hyvää. Hyvä Elias. 6 minuuttia. Aika lähellä on Suomen ennätys. Ei kannata tulla Suomeen. Ei, mutta siellä tulee kuule voittaja kohta maaliin 60 mennyt. Nyt ollaan tiukilla. 6.20. Nyt. Ja loppukiri. Loppukiri lähellä. Tulee sieltä. Tulee voittaja 6.38. 6.38 ja seuraava 6.44. 6.44. No ei tuo ei ollut sakoarvo. 6.38, 6.44. 6.38. Eläimiä. Eiköhän naisten ässä. Niin tulla se oli joku 7. 7, toi on kyllä. Ja siellä 1 ja 2, kohta saati gloriat. Lahden 3 ei valitettavasti ole mukana. Ei joo, Lahden 3 seuramme. Voittajan nimi oli, mikä sun nimi oli? Erkka Lehtonen. Kakkonen, mikä sun nimi oli? Se oli Timo. Timo. Muuten tuolla. 4. Katsotaan tuleeko siellä maaliin. Tulee 72, tulee maaliin. 7.55. 8 minuuttia mennyt. 7.55. Uudestaan. Mitä vaan nyt juon? Kolmas sija. 8.16. Tällä tämä lyhyt treeni. Vaikea. Kun 3 saatiin, nyt on mitalistit selvillään, nyt on vaan himmempiä jaossa, mutta kova suoritus. Tuli maali jos. Itse joskus kerran tämä ja ei mennyt, oliko 12 minuuttia? Ei mennyt kuin Pettillä. Pyörittämällä saa varmaan vaan nopeampi. Sulla oli ihan 9. se pulla. Tulee maaliin. Maalikin maaliin. Ja mikä sun nimi on? 853. Moutanen Markus 8. Ja jotain rapiaa siihen, että se voi olla 907 nimi Jani Tikkanen. Jani Tikkanen 07. sieltä maaliin. Ei, sulla oli 8. Tuliko sieltä sakkokuuli? Oliko 4-5 sakkokierros se? Lähti kanssa, joo. No niin, siinä on Pepsi-sarjan
Voittaja tuli. Tuliko maaliin Pepsi-sarja? Voittaja jo. Noin. Jaha, siellä kaikki on viimeisellä kierroksella paitsi yksi. Noniin. Ollaanko me nähty lasten? Siellä tulee loppukiri. 10-3-2, 10-3-3, 10-3-3, 10-3-3. Sillä lailla. Pepsi-sarjan voittaja. 10-45. 10-50. Tulkaa kertomaan aikojanne sitten kun kerkitte. No ei mitään se on. Tämä olisi harttinut nyt se jotenkin posatti, että tämä juomatekniikka on joka No. Mikä se oli Pepsi-sarjassa ja se oli Pentti. Siellä oli 10-45. Noin. Kiva, että mä koitan vetää yhden niitä lisää. Vedit sä 5? No, mä oksin sen. Ai, no niin, mutta voitit kuitenkin. Jarin tulos on ylhäällä. Nouseeko päähän? Pitäisikö nyt vauhtia siihen juomiseen? Siellä tulee 11.48 molemmille. 11.48. Elina vai Anna-Mari? Haluatko ottaa se nyt maalitulon kunniaksi? Vielä viimeinen. Kaikki menee alle 15 minuutin. Se on kova. Ai joo, no ei mene. No 3 minuuttia aikaa 15 minuuttia. Ainakin edelliskin. 12.28. 12.28. Kerro tulos. Mäkin vedin 5 kiekkaa. Jannekin. 10.32. 12.46. Joo. 12.15. Kakkonen! Mikä se sun nimi oli? Paperipelillä kakkoseksi. Tuli, kyllä. Tuliko uusi Suomen? Tuli, kahta kertaa. Hyvä, niin hyvä 11. Sirpa. 10.48, joo. Joo. Kukaan ei ole kertonut tulosta. Aksu, sulma laittoi. Joo. 12. Joo. Oliko siellä Jarin aika? On, 10.33. On. Ja onko te painettu takaperäisen järjestyksessä? Joo, joo. Kentällinen ja sitten aina juodaan. Tää on joku amerikkalainen vai englantilainen. On ja siis tää on niinku ihan laji, että tätä niinku ihan oikeesti tehdään ja ne jotka on niinku ihan oikeesti hyviä. Eikös teillä ole palautusjuomia kellään? Tämähän alkoi siitä, kun mä jostain netistä Ja hän oli katsoa sinun mun epäoikeutta. Hän sanoi, että kato sinä vettä. Noniin. Ehkä vettä. Vettäkö tarvitsee?
Kuulisit, että osaa röyhtästä sen. Joo, niin onkin. Sehän se on se juttu. No niin, siellä tulee. Mä oon jo vasta. Joo. Keräällä nämä. Joo. Otetaan vastaan viimeinen. Hei, viimeiselle aplodit! Aplodit viimeiselle! Juhu! Tiukka suoritus! Yes! Näin, 15-21. Nyt on kaikki maalissa. Mikä se sun nimi oli? Joo, kerro kohta. Tässä on hei sit vielä mun kirjanpito. Kerääkö joku numerolappu? Montako niitä on? 1, 2, 3, 4. Joo, kerrataan jos Nyt kilpailutoimikunta lähtee nyt paussille ja katsoo tulokset.